Nyt suunnitellaan mainosesite ja opas. Ennen kuin aloitat suunnittelun, niin mieti minkälaisen esitteen sä haluat suunnitella. Mä näytän täältä Canvasta nyt erilaisia vaihtoehtoja, mitä täällä on tarjolla. Mennään tänne markkinointiosioon. Täältä meiltä löytyy esimerkiksi flyeri, joka on tämmöinen pystymallinen A4-kokoinen 1- tai 2-puoleinen mainos. Ja sitten meiltä löytyy myös täältä tämmöinen esite, joka on sitten taas A4 vaakasuunnassa, ja se on tarkoitettu taitettavaksi 3 osaan. Eli jos mä näytän sen nyt vaikka täältä ensin. Eli täältä löytyy nyt erilaisia esitteitä, joissa on kaikissa 2 puolta. Eli jos otetaan tuosta vaikka nyt tämä tähän esimerkiksi. Sen ensimmäinen sivu on tommonen ja sitten se kääntöpuoli on tällainen. Eli kun tää tästä taitellaan, niin tää oikea osio tässä, niin siitä tulee se kansilehti. Ja sitten tämä puoli on sitten se sisäosa, mikä avautuu sitten, kun tämän taittelun avaa. Eli tämmöinen on yksi vaihtoehto. Täältä löytyy paljon erilaisia malleja eri kategorioihin. Löytyy matkailua, myyntiä, kiinteistöä, yritysesitettä ja sitten täältä alhaalta löytyy nämä kaikki vaihtoehdot sitten listana. Eli tästä voi valita jonkun ja näissä on kaikissa tietysti sama juttu kuin näissä muissakin mallipohjissa, että kuvat voi vaihtaa, tekstien väriä ja paikkaa ja kokoa voi vaihtaa ja fonttia voi vaihtaa. Ja näitä sijoittelujakin voi vaihtaa ihan miten itse haluaa, mutta kannattaa valita semmoinen, johon tarvii tehdä mahdollisimman vähän muutoksia. Et mikä näyttää jo valmiiksi semmoiselta, että sillä voisi mennä ihan minimimuutoksilla. Sitten käydään katsomassa noita flyereita. Eli täällä näitä on. Joissain on vain 1 sivu, kuten tässä. Tässä viereisessä tässä on 2 sivua. Eli etosivu ja sitten takasivu. Eli sama juttu tässä, että kaikkea pystyy siinä muokkaamaan. Ihan sisällöstä kuvitukseen ja sijoitteluun asti. Sitten kun sun flyeri on valmis, niin mä näytän, miten sä saat sen tulostettua. Eli mennään tonne ylös. Täältä Canva ehdottaa jo, että PDF-tulostus, se on ihan hyvä. Eli sulla on 2 vaihtoehtoa. Joko sä tulostat itse nää, tai lähetät johonkin painotaloon tulostettavaksi. Sä voit myös tilata Canvalta nää tulostettuna. Mutta jos sä tulostat itse, silloin sä valitset tämän PDF-tulostusvaihtoehdon. Valitset tästä kaikki sivut, jotka sä haluat. Tässä on nyt oletuksena valittu kaikki. Ja tuosta lataa. Silloin se latautuu tähän koneelle. Ja se näyttää tältä. Eli tästä sä voit suoraan sen tulostaa itse. Tai jos sä lähetät painotaloon, niin sitten kannattaa tehdä näin. Eli sä valitset tämän saman PDF-tulostus, mutta otat tähän mukaan rajausmerkinnät ja leikkausvara. Ja sitten lataa. Mä näytän kohta, miltä se näyttää. Tässä on nyt se sama flyeri leikkausvaroineen. Eli nyt nähdään, että tonne on ilmestynyt tommoset pienet väkäset tonne kulmiin. Se on merkki painotalolle siitä, että mistä kohtaa tämä flyeri tulee leikata. Eli tässä on tärkeää se, että nämä kuvat esimerkiksi, niin ne menee pikkasen siitä leikkausvarasta yli, koska me halutaan, että tämä kuva tulostuu ihan reunasta reunaan, ettei sinne jää mitään semmoisia rumia valkoisia rajoja. Ja samaten kaikki muu grafiikka, jonka on tarkoitus mennä ihan reunasta reunaan. Eli silloin painotaloille kun lähetät, niin muista ottaa leikkausvarat mukaan.
Nyt jos sä haluat suunnitella oppaan Canvalla, se onnistuu myös. Eli tällaisella oppaalla mä tarkoitan nyt esimerkiksi semmoista pientä pdf:ää, jonka sä annat tilaajalahjaksi sun uutiskirjelistalle liittyville ihmisille, tai jos sä tarjoat pikkasen enemmän tietoa sun yrityksestä esimerkiksi, niin sekin onnistuu myös. Eli kaikkein helpoin on aloittaa valitsemalla A4-kokoinen asiakirja. Asiakirjoja löytyy täältä. Täällä on paljon erilaisia kirjeitä, kirjelomakkeita, raportteja sun muuta. Jos aloitetaan vaikka tällä A4-asiakirjalla, se on mulla auki täällä. Eli täällä on erilaisia asiakirjamalleja, joissa on muutama sivu mukana. Esimerkiksi täältä löytyy kansilehti ja sitten pari sisäsivua. Näissä on kaikissa pikkasen erilaiset designit ja eri määrä sivuja. Mutta jos otetaan vaikka tästä tällainen, täältä löytyy 10 erilaista sivua. Tässä on tosi hyvin tilaa tekstille, mikä on aina mukava juttu, ja tässä on myös muutamia kaavioita. Kaikkia näitä sivudesigneja ei tarvitse käyttää. Sä voit ottaa tästä vaan ne, joita sä itse tarvit ja jotka näyttää parhaalta sun silmään. Ja tämän taustavärinkin pystyy tässä muuttamaan ihan hyvin. Ja kaikki nämä fontit ja kuvat, että jos tämä näyttää sun silmään esimerkiksi vähän liian pliisulta, niin tästä pystyy kuitenkin tekemään aika persoonallisen näköisen pienillä muutoksilla. Jos mä valitsen tämän tästä, otan vaikka tämän sivun, klikkaan tuolta lisää uusi sivu ja laitan siihen vaikka tämän. Jos tässä on mun mielestä ihan sopivat sisäsivut, mutta mä en kuitenkaan halua tätä kansilehteä. Mä haluaisin jonkun pikkasen erinäköisen. Sitten mä voin tehdä niin, että mä kopioin tämän ensimmäisen sivun. Nyt mulla on ykkössivu ja kakkossivu samanlaiset. Ja mä otan täältä tämän sisällön pois. Nyt täältä löytyy myös e-kirjan kanssia. Se löytyy täältä henkilökohtainen osiosta. Ja tässä on tämä kirjan kansi. Eli mulla se on auki täällä. Eli nyt mä voin täältä valita jonkunnäköisen omaa silmää miellyttävän designin. Jos mä otan tosta vaikka tällaisen. Sitten mä hiirellä raahaamalla valitsen tämän kokonaan. Mä kopioin Command C tai Ctrl C ja menen takaisin tänne mun asiakirjaan. Nyt mä klikkaan tähän ensimmäiselle sivulle ja liitän sen kannen designin tähän tilalle. Eli Ctrl V tai Command V. Näin. Se ei ole ihan saman kokoinen kuin toi e-kirja. Eli tää on pikkasen leveämpi tää sivu, mutta se ei haittaa. Mä voin tästä vähän leventää tätä niin, että nuo kuvat täyttää tämän koko alueen. Pikkusen siirrellä siihen kohtaan, että se on mun mielestä hyvän näköinen ja jättää sen siihen. Ja sitten mä voin korvata nämä kuvat omillani. Sitten mä näytän vielä, miten tähän oppaaseen voi lisätä infografiikkasivun. Täällähän ei ole kauheasti mitään muuta grafiikkaa kuin näitä kaavioita. Mä voin kurkata, näkyykö näissä muissa jotain infografiikkaa tai sellaisia sivuja, joita mä haluaisin tähän. Esimerkiksi mä menen tänne kolmossivun kohdalle ja painan tuosta kopiois sivu. Jos mä haluan tähän nyt kolmanneksi sivuksi täältä jonkun muun. Mä huomasin, että täällä on tämmönen mukavan näköinen sivu. Mä voin klikata sen tähän. Jos mä tohon vielä haluaisin tämän sivun lisäksi jotain infografiikkaa, painan tuosta kopiois sivu. Eli nyt meillä on 3. ja 4. sama sivu. Otetaan tästä 4.
tyhjäksi. Eli raahataan hiirellä ja painetaan deleteä. Sitten mulla on infografiikat täällä auki. Ne löytyy. Menen tänne kotisivulle. Kirjoitan tähän, että infografiikka. Sieltä löytyy. Eli nyt täältä voi etsiä sitten sopivan. Jos mä otan vaikka tämän heti ensimmäiseltä riviltä tästä. Raahaan hiirellä niin, että mä saan nämä kaikki valittua. Taas kopioin. Menen tänne mun asiakirjaan, tähän tyhjälle sivulle ja liitän ne tähän. Mä haluan myös mukaan ton sivun taustavärin. Eli mä menen takaisin tänne, klikkaan tuohon taustaan ja sitten klikkaan tuosta plussasta, niin se avaa mulle tämän värin koodin. Mä valitsen sen siitä ja kopioin ja menen takaisin tänne mun asiakirjaan, klikkaan taustaa ja täältä plussasta mä pääsen liittämään sen tähän. Noin. No nyt tää täyttää pikkasen liikaa tätä tilaa. Eli mä valitsen hiirellä taas tän kaiken ja pikkasen pienennän. Ja sitten mä raahaan hiirellä. Nyt se näyttää mulle tommoset pinkit apuviivat siinä, mitkä merkkaa sitä, että se on vaaka- ja pystysuunnassa keskellä toi kuva. Niin mä voin jättää sen siihen. Ja nyt jos tää sun opas on tarkoitettu printattavaksi, niin kannattaa koetulostaa se, että toi on varmasti riittävän suurta toi teksti. Valitsen tosta, se on 8. Se vaikuttaisi olevan riittävän suurta kuitenkin, että sen pystyy A4-kokoiselta sivulta lukemaan, mutta kannattaa kuitenkin varmuuden vuoksi printata ja katsoa, että kaikki on riittävän suurta. Sitten jos sä oot tekemässä laajempaa opasta, niin sähän voit liittää siihen aina myös sisällysluettelon. Ja sisällysluettelo laitetaan yleensä kansilehden jälkeen. Mä näytän nyt sulle toisenlaisen tavan lisätä tuohon tyhjä sivu. Eli mennään tänne ihan loppuun. Painetaan täältä lisää uusi sivu. Nyt meillä on täällä 6 tyhjä uusi sivu. Ja me voidaan tästä siirtää sitä ylöspäin, kunnes se on tuossa toisena. Näin. Mennään takaisin tuonne kotiin ja etsitään sieltä sisällysluettelo. Löytyy tästä, se on tämmönen A4-kokonen. Se on mulla jo valmiina täällä auki. Ja sieltä löytyy erilaisia malleja. Ja näistä mä valitsen jonkun, joka sopisi tohon mun jo valmiiseen tyyliin tuolla. Tää näyttää ihan hyvältä. Valitsen tästä taas hiirellä raahaamalla nämä kaikki, kopioin ja menen tänne mun sisällysluettelosivulle ja liitän ne tähän. Nyt mä muutan tästä tämän taustan myös valkoiseksi. Nyt mä näytän vielä, että miten tästä saa sitten ulkonäöltään yhtenevän. Eli nyt meillä on käytetty täällä tätä tämmöistä peigeä aika paljon. Ja sitten muutamaakin erilaista fonttia. Mä tarkistan tästä, mikä on tää otsikon fontti ja sitten tää leipäteksti. Ja mä muokkaan sitten nää täällä samalla lailla. Että ne käyttää kaikki sitä samaa fonttia. Mä laitan tähän numeroon vielä ton otsikossa käytetyn fontin. Ja nyt huomataan, että tämä fontti on ihan liian iso tuohon sille varattuun tilaan. Otetaan täältä ja pienennetään vähän. 48 pitäisi riittää. Mä laitan tähän otsikkoon vielä ton mitä tuolla on käytetty muuallakin. Ja sitten nämä mä voin laittaa esimerkiksi tällä
tällä samalla peikellä. Ja nyt täältä alhaalta mä vaihdan kaikki nämä ruskeat osat peikeksi. Eli mä valitsen tosta. Ne menee saman tien. Mikä on ihan kätevää. Mutta se muutos ei koske näitä fontteja, eli fontit täytyy muuttaa sitten erikseen. Nyt tää on liian vaaleeta tähän. Eli voidaan valita siihen vaikka tommonen musta. Ja täällä alhaalla on tää valinta, että vaihda kaikki ruskeat fontit mustaksi. Tehdään niin. Muutetaan myös tältä sivulta nämä otsikot samaan fonttiin, mitä noilla muillakin sivuilla käytetään. Se on taas vähän liian suurta. Eli tähän tapaan tätä ulkoasua voi muokata joka sivulla, jos olet ottanut näitä sivudesigneja useammasta paikasta. Sitten kun olet valmis, niin mennään tänne lataa ja se ehdottaa täällä PDF-tulostusta, mutta me ei nyt tulosteta tätä esitettä tai tätä opasta, vaan me valitaan tästä tämä PDF-standardi, joka tekee pienen tiedostokoon PDF:n, jonka voi laittaa sitten nettisivuille esimerkiksi ladattavaksi tai lähettää suoraan sähköpostilla.